Uskokaa tai älkää, tämä esine väittää olevansa golfpallo. Golfharjoittelua varten kehitetty birdie ball on suunniteltu harjoitteluvälineeksi paikkoihin, joissa tila ei riitä oikeiden golfpallojen lyömiseen. Kysehän on semmoisesta asiasta, että on kehitetty pallon vastine, birdie ball, ja käyttäytyy täysin samalla tavalla kuin golfpallo, mutta lentomatka on vaan huomattavan paljon lyhyempi. Eli sieltä tulee kaikki kierteet ulos ihan samalla tavalla kuin golfpallolla ja päästään harjoittelemaan hyvin pienellä alueella. Takapihoilla, mökeillä, sitä voi lyödä järveen, se kelluu toi pallo ja että semmoista pientä hauskaa tähän golfiin. Hauskan lisäksi lähinnä servettirengasta tai munakuppia muistuttavat muoviset harjoitusvälineet on myös todettu hyödyllisiksi. USPGA valitsi birdie ballin vuoden 2005 golf-tuotteeksi maailman suurimmilla golfmessuilla Orlandossa. Tämähän on aloittelijalle erinomainen apuväline oppia golfi. Tämä on kuitenkin vähän isompi kuin golfpallo ja sitä kautta ehkä sitä lyö vähän rennommin, koska tietää, että se ei mene pitkälle. Eli käytännössä niin ei tule sitä tarvetta lyödä kovaa heti 200 metriä, jolloin oppii niin kuin lyömään rennommin rauhallisemmin. Ja sitten taas paremmille pelaajille niin erinomainen apuväline harjoitteluun. Eli tällä on hyvä harjoitella sitten ennen kuin rupeaa lyömään varsinaisia kovia lyöntejä. Ja sitten junnoillehan tämä on erinomainen. Eli junnoillehan pitää olla kaikkea hauskaa urheilussa ja tämä on sitä. Suomalaisille golfareille tuote ei vaikuttanut olevan kovin tuttu, vaikka sitä saakin jo hyvin varustetuista golfliikkeistä ja pro-shopeista. Sattumanvaraisesti harjoitusalueelta poimimamme 3 testaajaa antoivat oudoille tuttavuuksille kuitenkin melko hyväksyvän tuomion. No kyllä osuma oli sellainen, että se tuntui ihan pallolta, kun osui, että ääni oli semmoinen, mutta ei oikein tuntenut sitä osumapuhtautta niin hyvin kuin tavallisessa pallossa. Mutta sanotaan, että kyllä se niin kierteet näytti, mutta niin vaikka tuosta muuta sanoa 5 lyönnin jälkeen. No ensimmäinen oli tietysti se outous, että kun se ei ole pallo, vaan se on enemmänkin kartio, mutta lyödessä niin osumahetkellä se yllättävän paljon muistutti kyllä ihan normaalia golfpalloa, että semmoisessa olosuhteessa, jos ei ole mahdollisuus mennä rangeille tai muuten, niin voisin kuvitella, että ihan hyvin toimii. Birdie ballin toivotaan mahdollistavan golfin viemistä koulujen liikuntatunneille ja kaiken kaikkiaan entistä enemmän koko kansan lajiksi. Tavoitteet on semmoiset, että silloin tiedetään, että laji on tarpeeksi suosittu, kun tulee ensimmäiset kieltomerkit tänne Kaivopuistoonkin Helsingin kaupungin puolesta, että birdie ballilla pelaaminen kielletty.